Näin. Hieman öljypumpun peitelevyn lisäilyä. Lisäilyä. Mitä tuu lisäilyä? Asentamista. Masentamista. Masennusta. Tämä oli jo auki. Noin. Ja sitten... Niin mitä helvettiä, mihin mulla nyt tiivistä meni tästä? Se on siinä maassa. Niin tuos. Näin. Tämmönen Vokan peitelevy, jos nyt näkyy. Noin. Tuommoinen Voka. Tässä on mukana tuo tiiviste. Tässä tiiviste tuonne välihin. Ja. Meni väärin päin. Noin. Sitten kun ruvetaan täällä väärin päin kiinni, niin sekin on vielä parempi. Enska CH. Näin. Kiinni. Mitä? Miksi mä yritän aina kaiken tehdä väärin päin, kun se pitäisi mennä niinku... Eikö se pitäisi niinku mennä? Silleen, mitä se tekstikin on. Joo, menee näin, se. Näin. Menee, menee. Joo. En mä nyt ennemmin tehnyt, niin mä osaan. En mä oikein ennemmin laittanut peitelevyä tänne, eikä ikinä mä osaa aukasta tätä systeemiä. Laittaa kahta ruuvittu. Ai tässä toimii. Toi on jo kierteitä. Jengoilla. Niin. Pantiikin laskusta toiseen. Laskusta toiseen. Lempasta toiseen. Ei. Niin, pikavippi tuosta. Pikavippi tekee elämästä helpompaa. Niin, se on se elämä niin kauan helppoa, kun se on ensimmäisen viikon se pikavippi sulla, mutta sitten kun sä tajutat sen korkojen määrän, niin homma kuin se. Maksaa nopea takas. Voi helppo. Se on kato, ekan viikon se ehkä pysyy siinä niinku 2 000 lähettyvillä. Mutta kun sä oot kattonut viikon päästä sitä uudestaan, niin se onkin saatana jotakin vittu 10 000 varma. Vittu, tämä on toisen. Se nousee vielä enemmän. Miksi tämä vie tälle kiristämällä? On Suomen olosuhteisiin kehitetty aurinkoenergiakonsepti yrityksille. Oma voimalassa yhdistyvät tinkimätön laatu, teknologia ja palvelu. Hetki! Ei kun se... Mä pistin sen nyt väärillä ruuveja, kun mun pitäisi pistää noilla eikä noilla al... Omat ruuvit, kun nämä päät on justiinsa eri kokoiset, kun nää on kato... Tällei näin. Se on kato, tämä on se oikea. Ja tuo on se, mikä oli tuossa niinku... Siinä öljypumpu itessäkin, niin ne on nää oikeat. Mä otin nyt tämmönen niin löysäks tänne. Noin. Kiristä. Seppi. Mä oon tuonut jo meneekin paljon paremmin. Nyt se meni vielä smoothimmin tuonne. Jep, sitten vielä tämän vaihdetaan. Noin. Täältä mä... Näin. Mitähän mä oikein taas ajattelin tossa, kun mä tota tein? Eipä mä mitään. Miksi tästä, että mä ostan itseasiassa sen vitusti jälkeen? Niin mä jään jälkeen. En mä sen tässä niin jälkeen jäi. Me tuosta ei palata, kun saatana kättää ihan. Se on onkin hiili, kun tätä ei kyllä soi. Tai ehkä se, että... Maksa pintama siellä vitun vaha. Tässä.
Mun kirjoitan se vielä. Mä niinku... Noin, nyt se on se kunnon kirja. Se sanoo niin, että se on kunnon. Noin, nyt se on kunnon kiinni. Nyt on peitelevy kiinni. Pienistä vastoinkäymisistä huolimatta. Näin. Ja nyt täällä masentaa jotakin muuta. Mä en näytä teille tuolla fantikkeella, kun siinä on katteet kiinni, mä en näytä. Näin, täällä masennetaan jotakin jääkärimaisteriteitä taas. Taas. No ei kun niin ole, eihän sitä viime kerralla masennettukaan. Täällä masennetaan ekaa kertaa jääkärimaisteriteitä. Täällä on tullut tommoinen käppäri tuonne. Tuolla tuommoinen käppäri kiinni. Ei mitään teippaamisia. Ei tuommoista ole laillisia. En mä kuvannut fantikkia onneksi. Ja tuossa on tuo hieno derbi. Ostakaa pois. Alakerta kilkannu. Eihän oo. No ei se nyt silleen, mutta on se juntannut kerran. Ei oo, kun mä niin. Öljyä vähän koneeseen, niin toimii taas. Se ei vaan se laakeri, ettei vähän väkivaltaa käytetty. Hieman vain. Ei paljoa. Mutta joo. Pitää kuota tälleen maata, ettei vahingoskaan näy tuo fantikin katte tuolta yhtään. Ei saatana, nyt näkö vähän, voi vittu. Sensuurit. Joo, sensuurit päällä. Päältä. Näin, ja se kuvaa. Sitten pro-masentelua tämä tänne kiinni jotenkin. Tuolta kai jos minä olen tuo tuonne. Ja tuo tiivistämme tuolla välissä vituiksi. Ottiko jengu? Otti. Mutta sehän meni heti kerralla. Kerrankin tässä projektissa joku onnistui. Se meni heti kerralla sinne. Just, eikä melkein. No, ei masennus. Ei kun täällä on tämmönen joku tuolla aivan pohjassa tuollainen systeemi. Nyt jos jolloin, niin toivosta olisikin se räikkö. Tässä olisi muuten ihan hyvä ollakin tässä vaiheessa. On siellä. Tää ei nimittäin mee tuo. Perus. No. Eikö nyt tuossa oikein räikkääkään? On pakko pitää lenkillä kiinni. Koska nyt ei oo kuusiokolo, koska ne kuusiokolo ruuvit. Niitä ei löytynyt. Ruuvataan ensin sormilla niin tiukalle, kun saa sitä vetää nämä niin lenkillä vaan niin kireeksi kuin pystyy. Tämmöstä pientä säätämistä tämä homma nyt. Harvinaisen perseestä. Ei jumalauta. Tässä voikin mennä hetki. Tässä oikeesti menee hetki. Joo, ehkä kuvataan hetken päästä lisää. Tässä menee aika kauan. Tai sitten tehdään semmonen hieno... Joo, muuten tehdään semmonen hieno... Niin, systeemi semmonen. Nopeutettu videopätkärästä nyt. Silleen pro-taktiikalla.
Sitä ne väliin mitään saa. Eiku. Hetki muuta. No niin, pitäis mennä sille ihan hyvin. Säätämistä. Joo, palataan hetken kuluttua. Näin, nyt saatiin se koppa sieltä kiinni kunnolla. Ja vähän oli persistä, kun tuossa on noita tommosia ruuveja, mitä mä tuohon nyt hain. Kumpa täältä kamera tarkoittaa tommosia. On tätä huono tuohon laittaa kiinni. Tuolla alhaalla on sitten yksi kuusio kolme. Se on pääasia, että se pysyy siinä. Jees. Tästä seuraavaksi vaikka maalasta jotakin. Jees. Katsotaan sitten. Maala. Näin saatiin vähän maalailtua tätä jähärtintä. No tosiaan nää moi aikaa sitten. Mitähän sitä olisi aikaa? Joulukuu. Ennen joulukuuta ja maalasin nuo päädyt punaiseksi, mutta niitä ei näe kun on teippien alla. Että nyt on vasta pohjamaalit, mutta kohta ruvetaan vetämään tuota mustaa maalia tuohon päälle. Joo. Sitten jos vielä nuo jarrusit olla, mitkä pitäisi vielä maalata. Joo. Tää voi triggeröittää jotain ihmisiä hyvin paljon. Tuossa lukee KTM, jos on DT. Sitten siellä lukee KTM Killer. Tää tappaa poikien kotari, kuulkaa. Harva kotari jää. Jokainen. Ei jää. Joo, mutta katsotaan kohta. Näin. Saatiin maalattua toi syyläri lakat vielä päälle, niin se on hyvä. Se on nyt mustalla maana. Tää kameran tarkennus on sitten tosi hyvä. Joo, tää on tosi hyvä. Tulisi tommonen musta. Ihan hyvä. Joo, sitten vielä nuo, tuossa on nuo jarrustelut, ne just putsisin tos äsken, niin ne vielä pitää saada tuosta noin maalattua. Että niitä mä nyt ollaan maalaamahan. Vedän ne punaisella, tämmöisellä. Mitä tää, ei kun mihin se maalipurkki nyt oliko? Ja mihin mä sen laitan? Onko se oli siellä? Siellä on maaleja. Tämmöstä. Motipin punaista jarrua. Satut maali. Tää on hyvä. Jees. Sitten pitää vetää vielä noita lakkoja päälle, niin käytetään lakkana tuommoista kuumankestolakkaa. Nois kaikissa systeemeissä. Tuossa just, ja pitää käyttää kuumankestolakkaa melkein kuin tuo lämpee, kun nytkin pääsee. Painon tarkennus ei toimi. Ponsakkaa mulle parempi kamera, please. Noin. Joo, mutta jatketaan hetken kuluttua. Mä sanon noihin vähän maalia päälle. Jees. Näin, nyt on arrosituloissa pohjamaali päällä. Eka kerros pohjamaalia, että kohta jatkaa. Ja tuossa on syyläris nyt lakka päällä. Siinä on lakka päällä. Just äsken lakkasin. Jees. Näin se nyt sitten pohjamaalit päällä. Jatketaan taas ihan kohta. Näin. Nyt saatiin maalattua jarrusetulat. Vähän kamera nyt vääristää, näyttää oranssilta aika paljon, mutta punaiset nää oikeasti.
Ja tuokin on niinku kokonaan kaikki. Lakat ja kaikki päällä. Näissäkin on lakat päällä. Että just yli minuutti sitten tuli lakkaamasta tuosta pihalta. Että antaa itse sinne kuivua nyt. Mutta ei kai siinä sitten. En mä tästä nyt enempää mitään kuvaa. Kello on sen verran, että varmaan kohta suksin tästä kotiin päin, mutta joo. Siinä on sekin pärkki. Kohta tulee uutta osaa aika paljon, tein sitten unbox-videota niistä. Kohta tulee paljon. Moposportilta tulee iso paketti. Niin niistä tästä seuraavaksi unbox-video, mutta ei kai siinä sitten. Se olis. Morjens. Back from the dead. Back from the dead.